Jotka halus videolle, kun tossa on. Eli oottakas hetki. Okei. Toi haluaa, että mä tuun sen huoneeseen, joten vau. Oottakas. Noin. Vähän vaikeeta. Mä laitan tän nyt hyvin. Nyt on hyvä. Joo, mun pitää varmaan lopettaa tää video, koska ei mitään kivaa aihetta, mä vaan tulin kertoa, että toi halus tulla videolle. Tai no, oottakas hetki. Eli mä vaan tulin esittelemään tätä, kun tää halus niin kovasti videolle. Niin pyytäkää tätä ihmeessä kaveriksi, hän on tosi kilti tyyppi. Ja mukava. Ja tätä kans. Mut nähdään ensi videossa, se olisi Pestupettaja, moi!